miten arvioitte, kuinka paljon on tulossa väkeä? Toivottavasti enemmän kuin viime vuonna. Viime vuonna meillä oli kulkuessa 8000 osallistujaa ja uskoisin, että se ylittyy tänäkin vuonna. Onko tänä vuonna jotain erityistä teemaa? Helsinki Pridein teema on kohtaaminen tänä vuonna, eli toivotetaan kaikenlaiset ryhmät ja ihmiset tänne tervetulleiksi. Mä uskoisin myös, että osaltaan toi Tahdon 2013 -kampanja ja muu tällainen kevään aikana mediassa ollut sukupuoli- ja seksuaalivähemmistöihin vähemmistöjen uutisointi ja muu on sit ehkä kasvattanut nyt tänä vuonna tätä kävijämäärää ja niitä, jotka haluavat tulla ilmaisemaan oman mielipiteensä.